What's up, people? Welcome back to my YouTube channel. It's so nice to have you all back again. Rockstars is another day for Finland, and we're going to be diving right into the show titled Sete Liao Tomati, and this literally means banknote machine. It's from Speed Show. So stick with me to the end. Let's dive right in without further delay. Sen seteliautomaatin, että kun panee... Ai, onko niitä semmosiakin? Mä oon vaan kolikoilla pelannut. Okay. Voiko niitä nyt pelaa setelilläkin? Hän käsitti väärin. Kuule, kyseessä on mikään pajatso, vaan seteliautomaatti, jonne pannaan semmoinen kortti ja siitä tulee rahaa sitten. Ei tule. Tulee? Ei tule. No, tässä lukee, että kun panet kortin, niin tulee rahaa. Lukee mitä lukee, mutta ei tule. Paljon vetoa. Minä yritin viime yönä laitoin kortin, sinne tuli punainen leima, sanottiin tili tyhjä, toiminta lopetettu toistaiseksi. No niin, siinä sitä ollaan. Pankit investoi miljoonia markkoja kaikkiin automaatteihin ja sitten kun pitäisi toimia, ne ei toimi. Ne on pelkkiä susia. Joo, kyllä pitäisi Just siinä vaiheessa. sen verran odottaa, että ne uusveitsi on niin loppuun kehitetty Niin. ja sitten vasta ottaa se. Arvaa, olis mulla hätä? Okay, you want to try? Henkilötunnus oli 976653224. Penttaa vähän, kohta tulee rahaa ja sitten saat... 1150 ja 50. Mitä hemmittiä, kuka? No saldohan sä kyselit. On sulla kynä ja paperia, ettei tarvitse koko ajan samaa toista? Kas, kyllä pitäisi löytyä, joo. No eihän sulla kumminkaan oo. Ota tosta lokerosta. No, onpas tämä nyt todella hyvä pankkipalvelu, mutta on tämä tietenkin vähän hassua. No mikä tässä nyt hassua on? Puhuuhan se Ritari Jässän autokin. Ja se sentään höpisee mitä sattuu, mutta meikäläinen puhuu vaan raha-asioista. Niitä 1150 ja 50. Niin, en minä ollenkaan sillä siis. No millä? Kun mä vaan niin yllätyn, kun rupeaa puhumaan No siis. tänne menee ihan lässytyksiksi. Paljonko sä otat? Jaa, no mä ajattelin kuulla semmosen 700. Tai panepat kuule yksittäin tonni, kato niin ei tarvitse käydä yhtä mittaan niin kuin räpläämässä. 200 saat. Täh? Että 200 saat. Ei kuule, kyllä mä otan tonnin, katsopas kun nyt on just semmoista pientä laskua ja pientä menoa tässä. 200 ja sillä sökö. Kukas toi muuten on tuolla ulkona? Ai mistä? No siellä ikkunan takana just. Ai joo. Tuo vaan... Yksi Heinonen, se on meillä töissä. Ei ole. Ei ole Heinonen, se on Erkki Laukkanen. Eikä se ole enää teillä töissä. Sehän sai potkut ryyppäämisen takia. Kauhialle sinä oot menossa. No en varmaan ole. Jaa. Kas. Kyllä se sittenkin on Erkki Laukkanen. Se on vaan niin kaukaa, siis niin kuin Heinosen näköinen. Niin Ei tippaakaan Heinosen näköinen. Eikä sulla mitään laskuja oo. Ja sitä paitsi, olenko minä sinun mielestäsi ihmeräpellin? Ihmeräpellin? Miten niin? No just sanoit ulkona Laukkaselle, että varttoo sekunti, niin minä vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, niin lähdetään vähän ihmottelemaan. No en varmaan sanonut. Vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, näin sinä sanoit, sanatarkasti. Aha. Ja sitten sanoit vielä, että hyvä juttu tommonen automaatti, kun akat pankissa aina kattoo niin pitkään, kun menee 6 kertaa samana päivänä 100 Niin, katsopas. Kun sattuu olemaan Laukkasen kanssa vähän työasioita. Aivan työjuttuja, juu. Työasioita, oikein niin. Laukkanenhan sai potkut. Sääliks käy sitäkin miestä ja perhettä. Kuule. No hyvä on, 200 annan. 200 annan, jos annan tonnin, niin panet menemään ainakin 600. Kuule, ja tulee no. turhaa riitaa kotona taas Lyylin kanssa. Se on yhden jutun nyt. Kuule, Erkki Laukkanen on pohjimmaltaan oikein hyvä mies. Mutta päällimmältään täys nuija. Ja huuhti. Vaimo ja lapset kärsii. Sitä paitsi se on sulle se ennestään 700 velkaa. Niin joo. Mut se lupais maksaa huomenna. Ei muuten maksa. No, mihin te meinaatte mennä? No, kun sattui tää Solmiokin, niin ajateltiin Mallasaltaaseen poiketa vaan. Hyvä on, menkää nyt sitten, mutta vaan pari olutta ja pyttipannut. Siihen menee kuule vajaa satani ja 5 bussilla sitten kotiin, muuten tulee taas taksimatka. Sanoppa, koska olen taksilla tullut. Toissa iltana. Niin, no toista iltana, mutta kato sinä mä taas tapasin Laitisen Tapsan, että meillä on Niet. Älä valehtele, ei pidä paikkaansa. Sen ämmän kanssa sinä olit Minkä ämmän? Ja sitä paitsi kuule, mikä sinä olet minun ystäviäni ämmittelemään? No se Anneli on kuule semmonen ämmä, että... Kuule. Miten? Sano. Anneli on meidän osaston sihteeri, hän on hyvin pidetty ihminen.
No niinpä on, tosiaankin. Hyvin pidetty ihminen, kyllä tosiaan. Joka ilta tänne tulee joku jätkä ja yrittää saada tonni, kun pitäisi viedä Anneli ulos ja pitää sitä taas oikein hyvin. Hyvin pidetty. Aha, no hyvä on, kuule. Puhutaan niinku mies miehelle, kato. Sovitaan niin, että sinä annat mulle sen 200 ja sitten minä menen Annelin kanssa kaljoille. Vai kaljoille? Hyi. Iso mies ja 2 lapsen isä. Yhden. No mikäs se on sitten siellä Lievestuoreella? Niin, että mikä Lievestuoreella? Antti, ikä 2 vuotta. Niin, no Antti, niin no. Niin, että mitä sinä senkin menit tekemään, kuule? No mitä se sulle kuuluu? No ei se muuten kuulu, mutta tavallaan se nostaa sinun lapsimääräsi 1–2. Kuule, se on täysin minun henkilökohtainen asia, montako lasta... Ei se ole täysin sinun henkilökohtainen asia, kuule. Se on meidän molempien asia. Minä lähettelin kerran kuussa elatusmaksut Lievestuoren. Ja kuule, kerran maksoin ihan hyvästä sydämestä, vaikka ei tilillä ollut penniäkään. Niin. Asia on kato niin, että noin aukinaisen miehen ei pitäisi mennä tekemään ylimääräisiä ihmisiä. Kerro mulle nyt ihan suoraan, miten se oikein tapahtui? No kato, kun siellä oli Lievestuorella oli humppafestivaali. Niin. Humppafestivaali. No me siinä humpattiin. Niin kuin te. Siis humpattiin vaan ja... Kerro vaan, Ykkä, kerro vaan. Mulle voit kertoa. Kuule. Ja loppujen lopuksi toisaalta, kuule, mitäs minä sulle oikeasti näitä juttuja kertoilen? Kato, sinä olet kone. Ja nyt minä sanoinkin sulle yhden jutun. Kato, kyllä ihminen aina kone voittaa. Ehkäpä sinulla on enemmän rahaa kuule, mutta mulla on taas niin kuin paremmat ilmeet. Katoppas vähän tänne. Siitä sait senkin moottorilaatikko. Pidä rahas! No niin ajattelikin pitää. Just! Joo! Älä känsi, hei. Ykkä, neuvotellaan tästä niinku ihmiset keskenään, hei. Tällä. Aiku niin. Älä jätä mua tänne, Ykkä. Jos sä teet tän nyt mulle, niin mä en ole sulle koskaan enää penniäkään. Ykkä, älä jätä mua. This banknote machine was just trouble. How come the machine knew about Speed's private life and other escapades? I was so shocked, believe me. I was like, how? Is that somebody in there or is just the machine talking? Because he knew a lot, even what happened in the evening when Speed went to, have fun, and also how many kids Speed had. I was so shocked. How will somebody come to withdraw his money and you're telling the person how much you withdraw as an ATM machine? Speed was literally begging for his own money to be given to him via the machine, and the machine insisted that he's going to give him 200. Guys, I really enjoyed watching this. Believe me, I really totally enjoyed watching this. It was so hilarious. I was literally glued to my screen. I was like, oh my God, what's happening here? I was reading the words one by one because I didn't want to miss out on any of the conversation. I honestly love watching these guys. Let me know what you think about the show in the comments. Thank you so much always for coming back to watch my videos. It means a lot to me. Don't forget to subscribe. Please do also subscribe if it is your first time passing my channel, okay? See you in our next video.